Tässä paistaa. Rautua. Tuommoinen kyllä. Huomiselle näytti täyttä aurinkoa jo. On aika haastava keli. Vähän tulee samanlainen tärinät kuin lohentuu. Wow. Ei! Ei! Tervetuloa uuden videon pariin. On ainakin sopivan kokoinen tämä ahki täältä vetää. Niin kumpi vettää nyt kumpaa, kun sitä ei ole päätty? No sähän pakkasit itelle tuo oraas. Otetaan sille, että kumpi saa pienemmän kalan, niin vettää tuon isomman takaisin. Selvä. Tai niin, kumpi niistä on nyt loppupeleissä huonompi kisku. Niin, tuo voi olla hyvääkin. Se on tämmönen hanke. Auto jää tähän ja me painellaan tästä tonne. 15. Ei oo oikeesti kuin 2,5 kilometriä. Niin. Eiköhän me lähetä kalalle. Tai tekee leiriä. Niin. Vielä kun on valoa, niin tehdään leiriä. Tämmönen paikka löytyy. Ainut mikä tänne pääsee on pohjoistuu. Joo. Kummallakin puolen tuommoista kunnon kivinien. Vesipistehän meillä on aika kaukana, mutta koitetaan pärjätä sen kanssa. Ei mä mietin, että mulla on 2,5 litraa ja mulla on 2 litraa. 2,5. Ei. 3 litraa vettä. No sitten mullakin on melkein 3. Tekee sen aina kun käy. Tulee illalla leiriin, niin pullot täytyy. Mitä me tultiin tänne tekemään? Unohdettiin kertoa. Kalalle. Mitä kaloja? Rauta. Isoja rautuja. Muistanut ruotsiksi sitä. Mikä se on? Röding. Mikä se kättä? Hauki. Ei niitä mietitä. No. Se nyt ei katsojille näy se hieno kallio. Se kovata huomenna päivänä. Nyt ollaan isolla järvellä. Isoja kaloja. Eikö se mene niin? Juhu. Iso järvi, iso kala ja iso mahdollisuus epäonnistua. Niin. Ei tule yhtään mitään. Niin, todennäköisesti se viimeinen. Niin. Ja isoja kiviä. Joo. Nyt laitetaan teltta pystyyn. Hyviä juomavesiä kahdessa. Annapa tänne. Jos tällä reissulla juottuu järven tyhjäksi, niin mä voin ajaa tuolla. Jaa. Se on kato hyvä, kun se jäätyy tuo kynnys. Saatiin teltta. Yhtä tilaa kuin kesällä. Mä lämmitin tietenkin. Miten kiinnostaa jo katsoja? Se on niinku terästä tämä hankipaikka. Käynyt täälläkin se plussa. Jep. No mitä tuli? Kato, tässä on aika kova. Kymmenen senttiä tuolta uutta lukkaa ja sitten tommonen teräs. Lähdetäänkö me tekee? Tahtiin juomavettä. Tarvitaanko lapia? Ei, mutta soho jo kauan tarvitsee. Totta. Se on mulla täällä. Oliko muuten eka kerta, kun saatiin Valosalla tää leiri pystyyn? Oli. Tai eikä viime vuonnakinhan meni. Tai viime kevään reissukinhan oli ihan. Se oli yöt oltiin leiripäivä. Niin olikin, joo säkkipimi. Sitten se viime kevään eka reissu, me oltiin 200 silloinkin. Joo, silloinkin meni. 2 yötä. Jep. Teimme tänne. Ei. Silloin kun ollaan oltu ihan ensimmäinen. Kun oli koko porukka. Muistatko silloin oli. Eikö se kippää tuli illaksi. Me päädyttiin kaivamaan se koko teltan pois. Oltiin Valosella perillä, mutta oli varmaan hittain leiri. Siihen se vissiin pitäisi tehdä.
Voi pojat, jos väät heti kiveesen, niin. Painokko nännistä? Paino. Hörähti jo vähän. Ihan kohta. Häh? Ihan kohta. Kato! Löytyy vettä. Varmaan 12 metriä. Oli siinä niin paljon, että ei yllännyt sauvapohjaa, vaikka tuossa on ihan vieressä kivikko ja tuolla puolella kans kivikko. Mutta niin vaan. Nappa tuo. Tiedä se käy puoli tuntia lorkkimassa, mutta ei sillä mitään näkynyt. Kattokaa tää meidän telttapaikka. On viimeisen päälle. Nuotion tekoa ja makkaran paisto. Ja mä istun niinku saunan lauteilla siitä. Kyllä nää tiedät, mulla on aina varpaat jäässä, niin täällä on muualla kropalla sopiva, mutta varpaat tulee. Lapan nää mun housut. Tosia. Pallaa. Ne on kuivat, kun en osaa höyryä. Huomenta. Huomenta. Tässä värkkäät. Huonoa aikaa käytetty kameran. Ei hirvinä naposta sitä. Lukitustappi ei mene paikalleen, niin Puola ei pysy kelassa. Toppako tältä ampuu ne jouset? Ei se pitäisi toimia. Tämä pikku tappi kääntyy nuo. Ja se ei käänny. Nyt se kääntyy. Mikä sen sillä pitää? Nipu ihan pieni metalli tuossa. Mutta se on taas ääntynyt vissiin tuo. Tuo on tossa, no. Nyt se ei pääse nousee sitten. No niin, kyllä kansi takaisin. No joo, mutta kun kannessakin on sellainen kolo. Sitten sattuu tuo. Joo, me viritellään täällä vehkeitä valmiiksi. Oliko kelloa? Ollaanko me herättiin 5 ajoin, mutta ollaanko me myös? Muutama lätkä laitettu ja tuosta paikallisesta kalakaupasta käytiin hakkeen tämmösiä perhoja. Tämmösiä kaikkia. Jospa ne näihin purasis. Kyllä kai. Kaukana tärkeännyt sen kanssa. Mä tulin siihen lopputulokseen, että kalastuskeloissa voi olla muutama ylimääräinen jousi. Nyt pyssyy siinä ja Sä otit sen jousen pois sieltä. kyllä jarru toimii. Oli vaan se lukituksen jousi. Kellohan on 20 yli 6 Ruotsin aikaa. Tämä on aika hyvin sai. Eikö jäällä tässä olla silloin, kun on vielä pimi? Ei olla ikinä oltu. Ollaan. Silti ollaan jotakin saatu. Niin. Ollaan oltu, mutta silloin ei saatu mitään. Silloin kun oltiin siellä... Mikä autiotupa se oli? Ja merellä. Niin joo. Silloin oli aivan säkkipimiä, hiihti jää. Mä mietin tämmöstä, että mitä tämän kaveriksi. No joku perho täältä. Eikö niin? Mullahan on mitä perhoja. Mitä ollaan aika varttitunti pilkitty ja väneellä kala. Onko iso? No. Mitä luulet, kun tuli aika vauhdilla meidän tullut? Anna vaan siimaa, jos haluaa mennä. Otapa tuo kaikuanturi pois. Ihan pitää se hirtät siihen.
Vielä ollaan 7 senttiä. Vähän tulee samanlaiset tärinät kuin lohen kyllä. Helo. Rinnellä. Jätkä täriseekö haavan lehti? No. En oo tämmöstä kallaa pelillä. Koskaan väsynyt. Kato tätä. Ei tämä niinku... Nyt tulle, nyt tulle. No eikä tule, kun lähtee takaa. Anna siima, anna siima. No. Wow. Mitä? Ei tämä tule. Liikennevalopelti ja siinä se tekotokka. Niin. Joo. On yli 2 kilon kala. Ei. Anna mennä vaan. Kyllä se väsyy. Pakko koittaa piettää vähän. Elääkö menee siima poikki? Ja hirvittää, että mulla lähtee tuo vapaakohta tuolta. Mulla tärisyttää. Ei hyvänen aika, kato jalatko. Jalattakos paketti? Missä se nostokoukku? Tuolla laatikossa muuten. Mäpä kaivaan sen. Pääsikö irti? Pääsi. Ei, on se vissiin siellä vielä. Ota. Tai no pidä painetta, sillä mä kerran näitä pois. On se siellä vielä. Noniin. Pidä tiukalla. Joo. Karu, kun se lähti uimaan hirveellä vauhdilla kohtaan, se oli ihan... Huhhuh. Oi. On iso kala. Näytti samalta kuin joku kiiski tuossa kai. Jaa. Ja aurinkokin alkoi helliä. Mä käyn työstä. Joo, varmasti. Nyt se on aika lähellä reikää, kun tuo siimo komppoo edes. Saakka nähdä nostokoukulla? Onko sohjokauha? Ja mennään. Eikö mun tulla ihan kaveriksi nostaa? Ei, katsotapas mä näen sen. Tuossa on lätkä jo. Joo. Jos pidät tuota sille, että se saa siimaa tarvittaessa, että se ei tarvitse mihinkään kiinni. Ei! Kato! Ekokala! Meni siima vielä pois. Lähti tippaseen näin, niin löi tuon koukun. Ui hyvänen aika. Ei. Joo! Terve! Terve, mikä reissua mauskalla.
No ei tarvi kysyä, että onkohan tuo mitallinen. Ei, mutta mä en näin ihmettele, että sulla vähän tärisytti. Näytäpä sitä sellainen. Tiedätkö, tällä kilpaillaan 24 vuoden taimenennätyksestä meidän porukassa. Koviestikin. Musta vaan tuntuu, että mä joudun vetämään tuo ahkia takaisin. Meikä tuossa istuskelee penkillä, että onkaan tuo kalakon pieniä. Lähdin käsiin nostamaan ja ei, tulee se viiva perässä, että joku pikkunen käy ottaa kiinni. Voi veljet. Ei muuta kuin otetaan ruuaksi. Joo. Ei niinku voi käsittää. Ai. Onko se siinä peliillä? On se nyt vetänyt pois. Tää ei kiinnosta tämä. Eikö On se siinä vielä. Ei. Sulla on noin ylhäällä se. Eikö on se 5 metrissä? Mä oon zoomannut tuon. Silti. Niin. Jäätä keksi. Nyt tuli. Kävikö kopassa? Vaikea tietää. Mistä lähtee nostamaan? Pidäpä vaan paikalle ja ne pyytä. No niin. Onko se kiisu? No, ei ole iso. Pistikö se nostokoukun pois? Rahautuu. Mahtavaa. Yes. Onko raudulla? Ei oo alannut. Mä otetaan tämän. Oh jee. Tää sä touhuat siellä. Kaikkia muuta kuin piliin. Ei sitä kiinnosta enää. Tipoo. Jospa se tulis tänne. Eikö sä nähnyt sitä luotaamisesta? Eihän tänään näe luotaan tässä katot tuonne kaukasuun. Jaa. Kattelit maisemia, niin yhtäkkiä löi kiinni. Niin. Joo. On se isompi kuin tämä nostoko. Oot sillä ihan vähän kokoinen aavinen. Oho. Otako ruuaksi sekin? Kohta loppuu tämä meidän hieno auringonpaisto. Manu yrittää hiihtää silmät kiinni mahdollisimman suoraan. Katsotaan. Me suunnistetaan tuota yhtä huippua kohti tuolla. Siellä on puro. Tippuu aika nopeasti kartalta. Missään vaiheessa tuolle huutaa sitten väärä suunta. Tuossa näkyy jäljistä, mistä se lähti pyörähtää. Ja se vettää täyden ympyrässä vielä vähän aikaa. Katon. Joo, lähdin mä hakkeen mulle harjusta, koska minä en muista mikä juttu se on, mutta on kuulemma kova juttu, jos saa yhden päivän aikana raudun tai menee harjuksi. Niin nyt olisi niinku melkeinpä se helpoin saamatta.
Tää yrittää. No, miten onnistui testi? Sehän meni ihan perssiin. Oli ihan varma, että mä menen suoraan. Eipä mennyt. Onko se nyt tuolla, mihin nuo kelekajäljet viettää se meidän paikka vai? Kylläpä missä me ollaan. Kyllä se on viereen. Elikkä tuo, niin. Pienempi tuolla. Missä näkyy noita isoja kiviä. No, käydään katsomaan. No niin, tultiin tällaiseen paikkaan, että tuossa on. Tuolla veneen takana on. Pitäis olla puro, kyllä siinä näkyy tämmönen pieni puro. Pistä ryyppy. Sieltä ei tullut mitään. Sieltä purosulta ei tullut mitään. Ei. Koitetaan tuosta laheesta mikä on. Tuommoinen kyllä just. Tai menee suusta löytyy. Iso vieheis. Tuu valakolihainen se on. Olisiko siika tai harjus? En tiedä, saattaa olla niin veressä se suu, että mä en nähnyt sitä silloin. Syöksä se tuon vesi? Joo. Joo. Iltasyönillä, mutta hiljasta on. Onneksi mulla passaa koulutus tähän ja Manulla kokemus. Prosessihoitajat koulutetaan katsomaan näyttöä eikä tekemään mitään. Niin, että sulla passaa töiden puolesta kokemus tähän hommaan. Katsoa näyttöä ja istuskella. Ja mulla koulutus. Lähettiin iltanuotion tekkoon. Saadaan kalat paistettua ja kamppeet kuivaksi. Ja sitten vaan fiilistellään. Tässä paistat. Rautua. Rautu. Täällä meillä on pottumuusivesi, jossa on vähän sattumia, mutta sovitaan, että se on sipulirouhetta. Niin, hyvä olla vähän suutuntumaan mummumuusi. Joo. Pitäisikö se laittaa voita kuule? No en tiedä, se on siinä keskellä. Oliko huono rasvan poltto vai jää kiinni? Eikö taitaa olla huonosti rasvaa nyt se. Joko vähän käänteinen induktio oli esittämä, että keskeltä kylmää ja sivulta lämmö. Käännähän nahka alaspäin, niin kun se irtoaa, niin se on valmis. On se vissiin siinäkin vähän sattumia. Ei kai. Musta pippuri. Eikö rauta ole hyväksi ihmiselle? Rauta-arvot. Jos ne on vähänä, niin se on eikö rautua, ei rautaa. Ei, mutta tämä pannu on rautaa. Maistapa siitä. Mitäs? Kalla. Kalla, no niin. Ei rautua. Ja ajankohta valaaksi. Tee meidän muusivesi. Vasta saavutti nestemäisen olovuotta. Eikö sehän kiehuu ihan just. Avaan kaatuu tämä trangia täällä. Eikö kaajat käelle sen täyden kattilan kiehuvaa vettä, niin saat yksi hiihtää sairaan. On meillä EA-laukku. Meillä EA-laukku, se on 400 asiaa puraana. Joo, tämä pienempi voisi olla kohta. Sehän tuon pettäis lämpimänä. Lämpökaapit ja mikrot kaukana. Mä taidan vielä kertaa heittää tälle puolelle. Taka laittaa lisää voita. No piitti. Laitetta. Tää nyt tulee kuvaa. Aika hyvä 3 ruokali illallinen. Oo. 2 eri kalla ja pottumuusi. Vielä kun olisi lämmintä, niin on se hyvä. Täällä lakoit tuuskaan ton nuotion kanssa just silloin. Sulla on oppahaus, mulla on pelkät tämmöset ohuet jalat.
No sehän paloo vielä ihan hyvin siinä. Paloo oikein hyvin. Eikä vissiin ole ruohtunut. Eikä siinäkö huomiseen? Hyvä 2. Kun se meinaa olla harmaampi ilma. Huomiselle näytti täyttä aurinkoa, jos vain ennustettu tää paikkas. Lähetään katsomaan. Olisiko tänään yli 6 senttiä, kun eilen saatiin 6,2. Vielä enemmän yli. Ei löytynyt rinnettä. Ei. Tuonne asti kairattiin reikiä ja tuolla oli vasta 6 metriä. Piti olla melkein heti 12 tässä. Ja niin näistä johdoista, näytäpä miten ne on vei. Tänne on vaan laittu jatkopala ja akku on sitten täällä kyyvissä. 50 ampperitunnin litiumi tuo. Sitten kun mulla loppuu, olikohan mulla olisi? Tuolla joku 10. Niin, 10 ampperitunnin litumiakku, niin mulla on samanlainen johtosarja ja on 2 metriä pitkä, niin Auvo on mennyt 2 metriä tuonne päin ja Manu voi mennä 6 metriä tuonne päin. Se on ihan vierekkäistä. Tai samasta akusta. Mainosmies soitti, että olisi 50 ampperitunnin litiumakki, että tuukko hakee. Mutta en tuun. Osataanko me suunnistaa sen eiliselle nypylle nyt? Vähän harmaata tämä päivä. Tää on jossakin tuut. Vai kattoo niitä. Tää on lämmin. On. Hiistele. Eihän se tarttu kunnolla kun... Ei. Ei surki. Näkyykö kaijusa hyvältä? Näkyy. Joo. Yhtäkkiä ilmestyi tuohon vuonna. Mulla oli jossakin 10 metriä. Joo. Täpä lorkki, että se sitten vielä. Tällä on kyllä ollut vaikea päivä. Ristiin rastiin hiihtoa. Meillä on 3 terppiä. Niin, mutta nekin ei oo semmosia varovaisia. No se yksi oli ihan hyvä, mutta irtos. Katsoppa paljon siinä on vettä. Voi olla, että tuo meni meidän paikoille tuo kelekkamies. Meidänpä hyvin. Silloin kotikenttä etuissa on Ruotsi. Tänne vaan syveen. Poisa kalla. Onko? No. Oho. Pistää äkkiä joku. Ottako? Pysy. Ei pysy. Ei. Onko se vielä siinä? No niin. Tarttuko? Tarttuko? Ei, on pysy. Minkä kokoon? Häh? Minkä kokoon? Mitä on? Tuntuu painava. Rauta. Hyvä. On tämäkin kyllä laihassa kunnossa. Joo. Semmonen pannurauta. No ollaanpa tässä sitten vielä hetki. Ei ole kummona. Isompi kuin äsken. Kato se raudu. Kato. Se on syöntiä laikannut ne. No niin. Kun sylkee. Tämä Täpä mennä taas jatkaa. Täpä mennä jatkaa. meipä jatkamaan. Pullot täyteen vettä ja luotien tekko.
Ei ollut tyhjä päivä, mutta oli vaikea. Keskivertokalastuspäivä, niin kuin se kalakalenteri sanoo. Onko näin täältä mitään? Ei. Huomenna pitäisi olla kans keskiverto. Saa nähdä. Jos huomenna kuvataan, niin katsot ei kuule kyllä mitään. Joo, huomiselle luvassa aika kovaa tuulta. Hyvä ne aina on jäässä. Eikö lähe? No ei oo. No niin. Onko siellä vielä jotain? Ei. Joo, mutta ei ollut paikallisetkaan saanut, joten ei me ihan huonoja ollut. Se ei ollut saakko yhden. Niin. Otti kuitenkin 2. Mutta meitä on kyllä 2. Ja se oli 1. Tässä sinä sait 2. Mä oon saanut edelleenkin vaan yhden ahven. Niitä saa kyllä lähempääkin. Mutta ei tää siltikään mikään... Mitä? 3 rautua. Mulla on 3 rautua ja se 1 taimen. Niin. Mutta aivan sama, vaikka olisin saanut se 1 taimenen, mutta niin olisin tyytyväinen. Ja sanotaanko, että vaikka... Eikö me puhuttu, että onnistunut reissuja, koska Joo. me nyt ollaan selvitetty, että täällä on isoja kaloja. Joo. Voi tulla joskus toistekin. Joo, tietää, että täällä ui semmosia mörköjä. Sitten vielä se, että kun se ei luotaimessa näyttänyt miltään. Vasta sitten kun löi vastaiskun, niin tajus, että hetkinen, tämä on vähän isompi. Piekkä tuota korkkia. Mutta huomenna pitää olla aikaisemmin kuin tänne. Niin, viimeinen pääpäivä. Ja niin, eikä me sillä sunnuntaina edes kalastaa, kun se näytti niin huonoa kalastuspäivää kalakala. Niinkö? Sunnuntaina oli huono. Se tippui niinku 1 pykälän. Miten ne meni? Jos tänään on kohtalainen, niin silloin oli... Mikä oli sitä huono? En minä muista. Semikohtalainen. Väne. Herätys. Kengät on vähän koppurat. Pakko vähän sulatella näitä. Miksi lyö jalaka? Joku paikallinen kävi näyttää semmoista 2 kilon rautua meille ja sanoo, että menkäähän pojat syvemmälle. Tää sanoo, windy, it's deep. Jep. Me oltiin 15 metrin veessä äsken. Tultiin nyt 30 metrin. Kyllähän se paikallinen oli oikeassa. Että tuli mulle ensimmäinen rauta. Raaka keli! Mennään niin pahaa. Oli se kyllä lämpökin. Aurinko mollottaa täydeltä taivalta, mutta tuulee 15 metriä. Pohjoisesta vielä. Ei usko, tätä vettä. Tuli sieltä kuitenkin 3 rautua. Oli ihan ok iltasyöty, ei kyllä tarvinnut kuvata mitään. Pieniähän ne on, mutta kyllä ne on.
Piti olla lämpimin päivä. Kaikista kyllä. Ei mulla oo vamos yhden villapäivän lisää tästä tulossakin. Eihän noita voi edes päästä takaisin, kun ne tulee tuolta 3 kohdasta. Ei jää. Rakkoa ja parempi katsotaan matkaa ja syömakkaa. Nyt lämmittelemään. No niin, se on teltta pakattu ja kellohan on 11. Kyllähän me pari tuntia vielä liikitetty. Se on paluumatkalla. Joo. Miten nuo teltan kepit? Onko se pussitalo vahva? Se on tuossa. Tää. Joo. Aamusyönti tai päiväsyöntiä kättämään. Kello on 2. Katsotaanpa, kun tuli erikoisen värinen rauta. Näkeekö sitä mitään? Ihan tumma. Ja aikaisemmin tuli ihan valkoinen. Niinku ihan eri värisiä kumminkin. Tuo Aura-auto on jättänyt pikku spesiaalin meille tänne. Alkaa aika työt. Otetaanko me tosta perästä vaan sen verran, että saa pakitettua? Joo, mutta on tää sun päästä tonne ajan. Joo, siitä pikkusen. Mitkä sulla on loppusanat tälle reissulle? Hän ennätystä aina. Tarviiko muuta sanoa? No ei, ensi kertaan. Hei hei. Hei hei.